Morjesta kaikki katsojat taas. Täällä Elias ja tänään pelataan Minecraft Pocket Edition ja taas mutta yksin. Ja nyt aloitetaan sitten tämä heti ihan tämmöinen. No mä otan tuon noin. Mä tein tätä videota, mutta se joutui keskeyttämään, koska sitten yksi oveli soitti mulle ja sitten niin edespäin. Ja nyt hyvin. Joo. Mutta meidän pitäisi tehdä joku koti johonkin. Mä en tiedä, mikä paikka olisi mikä sopiva. Otetaan tuosta. Joo. Ja nyt voisitte ehkä tuonne kalliolle tai tuonne juttuun päälle. Voisi ehkä, tai no ei päällä, mutta johonkin tähän esiin. Tämä on hyvä paikka, niinkö? Tehdään täältä nyt. Otetaan tämän tilalle. Tämän crafting table. Noin. Sitten laitetaan se vaikka tuohon ja siitä käydään sitten ottamassa myös pari keppiä. Sitten vielä kuitenkin ovet. Tuli liikaa. Lapioita 2 ja sitten ruvetaan hommiin noin. Noin. Nyt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Ei siis nyt meni jo. Ei mitään. Nyt on muita ja nyt. On kyllä aika. Ihan lava. No niin, otetaan nyt äkkiä vetämään. Otetaan täältä. Se oli tuo ääni, se on yksi. Niin. Näin. Tuolla on saatu nuo. Sitten vielä tämän. Ai niin, ja soihtuja muuten olisi kiva käydä. Mennäänpä hakemaan heti soihtuja. Jos täällä on jossain. Mennään tästä näin. Noin just. No menee nyt siitä. Noin sitten tästä. Tästä. No. Tuosta. Noin. Olisiko täällä jossain mitään niinkö? Tuolla niinkö? Oi. Ai että miksi mä teen? No, täällä ei kyllä taaskaan ole mitään hiiltä. Oi, että. No, otetaan tuosta. No, mäkin voitais. Ei tuu mitään. No, mutta pitäisi hiiltä nyt löytää. No vois niin kaivaa tuonne. Kohta tulee muuten yö varmaan. Ehkä no äkkiä nyt sitten mennään tekemään tämä. Mutta vois lähteä tästä niin tästä kohdalta varmaan kaivamaan tuonne alaspäin. Hakkuulla noin. Sitten noin. Noin. Lähdetään vaikka kakkoselle. Heti tulee yö kyllä. Ja sitä tulhasta on kaivannut etsimään jonnekin täällä. Noissa pitäisi olla. Nopeeta nyt, nopeeta.
Sinne aina ketuilleeko? Ei niinkö löyä vaan. Tulee sitten hilviät ja tappaa. Niinhän se menee yleensä. Oi, täältä voisi. No otetaan tästä. Nyt löytyi hiiltä. Tehdään tähän pikkuun semmonen. Voi fuck. No kai mä sen nyt ainio. No ei oo hätää onneksi. Noin ja sitten tämä täältä. Tohon tämä. Sitten 1 soihtu saa jäädä. Tai 4. No ei parempi se onko ei mikään. No, voitais vettä säyhtää. Oi, että mä oon tyhjänä. Vois tehdä uunia, mutta kun ei saa. Ja tähän vois hakata kiveä. Näin, hakataan tämä näin. Ja täällä on hiiltä aika paljon. Ei voi muuta sanoa. Miten tää hakkaa näin hitaasti? Onko täällä tyylillä jos? Jos tehtäis näin, että pysyis vaan siellä. Mä kuulin ja sinne meni mun kamat. Mikä kivaa. Ja kiva lähteä sitten etsiin niitä. Mä en vain ymmärrä. Mä luulin, että... Ja nyt mä oon sitten jossain hevon tuutissa. Joo, kiva. Nämä on kaikki alusta sitten. No. Oi heillä. Ja nyt sieltä tulee skeletoneja ja kaikki tappaa nyt mut sitten eläviltään. Et tuu tänne. Mä juoksen. Vähän jämpii nyt. Ai elää ammu. Aha. Mä en kyllä löydä sinne niin enää yhtä. Tää ei oo niinku yhtään kivaa. No, tässä oli mun video. Nähdään sitten ensi jaksossa. Moikka! Ja ai niin, unohtui sanoa, että muistakaa tilata. Se oli Elias. Moro!